Veijala tonne. Ja sit se vittu rajavartija. Mitä esimerkiksi on monen lapsi, niin jos me tarvittiin jotain pudinkoa, niin jakso vähän paremmin. Siinä jotkut päivät sitten vähän kovempaa. Video. Saanko nyt katsoa? Mä laitan sen pestoon. Minäkin sanoin, että pitäis näyttää joku 5 videoa, niin ne on ne kaikki kohtaamisia. Niin kuin hän näki, että Juisen lähibaarissa Stacella on kurkitottu, kun se muija ottaa kuvaa siitä soutamisesta. Sitten se ei tuu mun telttarage. Ja sit laitetaan vielä joku, en tiedä, vittu RFDC lähtää. Ei kun rivakkaa se vittu logo. Kyllä mä kaikesta tykkään. Ja jengi ei tiedä mitä se tarkoittaa. Jaksaa. Tämä on kova. No, mutta se on sellaista perustasoa. Se näyttää noin kaikki bängereitä. Kyllä sulla viikainen iltana, kun me ollaan jossain, siellä alkoi sataa vitusti, siellä oli sellaiset niinku lokerikot niinku. Niin sitten nyt kuvataan sieltä, tietsä, otetaan joku kaiutti ja laitetaan rivakkaa soimaan ja sit me ollaan silleen, mitä helvettiä tää tarkoittaa. Katsopas se helvettiä vaikka sieltä. Oliko se joku sitä Se on mun lahjahuva. Se on vielä kiitollinen. Suuret koulujen tietysti. Eiköhän mene sinne. Ja vaihtoehto päivä. Ei se voi kukaan muu. Joo, lähellä. Joo, hyvä tästä tulee. Yeah, this is Kallion blokka. Joo. Mä oon jotenkin nyt siinä fiilissä. Veronpalautusta ei ole aina. Mä ajattelin, että sä voit ihan tyydyttäväisen perässä kaikki. I don't know. Aivan. Kato.
Se lihaa syö, niin